Moi kaikki ja tervetuloa mun YouTube-kanavalle. Tänään vuorossa on juttua vähän mun terveystarinasta ja siitä, miten mä oon tullut tähän pisteeseen, eli voin oikeastaan parhaiten, mitä mä koskaan oon voinut. Tää on aika pitkä video, mutta mä koitan saada tiivistettyä asiat silleen loogisesti, joten ei muuta kuin aloitetaan. Mä teen tosiaan yhteistyötä ihanan Bioteekin kanssa. Bioteekki on mulle ollut jo pitkään tuttu brändi ja mä oon käyttänyt Bioteekin tuotteita monta vuotta. Ja nyt me tehdään yhteistyötä Bioteekin kanssa uusien elinvoimatuotteiden osalta, jotka mä tuun myös esittelemään tällä videolla. Lähdetään kuitenkin siitä liikkeelle, että miten mä oon voinut oikeastaan, miksi mä oon kiinnostunut terveellisestä elämäntavasta ja miksi siitä on tullut niin iso osa mun elämää. Ja ensinnäkin mä oon aina syönyt suht koht terveellisesti ja liikkunut aktiivisesti niin kuin pienestä asti. Mutta sitten lukioaikana mä rupesin sairastelemaan tosi paljon. Mulla oli paljon kaikkia poskiontelon tulehduksia, virtsatietulehduksia, vatsa oli kipeä, väsytti. Oli myös niin kuin ihan kunnon flunssia aika paljon. Ja sit mä muutin Turkuun, mä asuin silloin Salossa. Ja sit mä muutin Turkuun ja edelleen ne mun sairastelut jatkuu aika paljon. Siinä vähän reilu parikymppisenä mä huomasin, että mun vatsa niin kuin meni vaan koko ajan herkemmäksi ja herkemmäksi. Että mä huomasin, että helposti esimerkiksi sosiaaliset tilanteet oli sellaisia, että mä vältin niitä mieluummin kun menin, koska mä tiesin, että mun vatsa tulee kipeäksi. Tai ulkona syöminen tai stressaavat tilanteet, niin mä reagoin niihin aina vatsalla. Mun vatsa oli aina ylipäätään tosi herkkä. Ja silloin mä en sitä niin hirveästi edes ajatellut, vaan mä loppujen lopuksi sitten muutaman vuoden sisällä oikeastaan totuin siihen. Vuonna 2012 se meni sitten jo niin pahaksi, että mulla ei yksinkertaisesti ollut oikeastaan energiaa enää lainkaan, kun se maha oli niin huonona. Periaatteessa se elämäntilanne oli sellainen, että mulla oli tosi stressaavaa työt, opiskelu ja sitten vielä toinen työ. Niin kaikki se yhteissumma ajoi siihen, että mun vatsa meni tosi huonoon kuntoon ja mulla ei ollut enää lainkaan energiaa. Mä olin koko ajan ihan väsynyt. Ja silloin mä päätin, että saa tää homma muuttua, että mä en jaksa enää. Että ei se voi mennä niin, että mä totun siihen vatsakipuun, että todennäköisesti on jotain muutakin. Ja sitten mä lähdin selvittää, että mikä siinä oli. Ja ensin työterveyden kautta mä menin ihan lääkärille, joka ensin oli sitä mieltä, että se johtuu vaan siitä, että mä oon jännittäjätyyppi ja mä reagoin vatsalla kaikkea. Että se on varne. Ja sitten sanottiin myös ärtymäsuolojen yhtymä, että siihen ei ole mitään hoitoa. Että sen kanssa vaan pitää oppia olemaan. Ja mä päätin silloin, että se ei voi olla noin niin kuin yksiselitteistä. Ja vaadin päästä silloin tarkempiin tutkimuksiin. Ja mä meninkin sitten vatsalaukun tähystykseen ja paksusuolen tähystykseen. Mä en niistä nyt selitä sen enempää, mutta kummastakaan ei oikeastaan löytynyt juurikaan syitä siihen mun vatsan oireiluun. Silloin kun mä olin niissä vatsalaukun ja paksusuolen tähystyksissä, niin se oli aika rankkaa aikaa. Varsinkin paksusuolen tähystys, siinäkin joutuu ensin tyhjentää koko suoliston lääkkeiden kanssa. Se on itsessään aika rankkaa ja sitten se itse toimenpide on tosi rankka. Ja sitten niiden jälkeen, kun tosiaan niistäkään ei mitään selvinnyt, niin sitten mä päädyin, tai vaadin vielä sen jälkeen sitten yliherkkyystestit ja laajan ruoansulatusanalyysin. Ja ne oli sitten oikeastaan ne tutkimukset, mitkä vei isosti eteenpäin ja joista mä sain vastauksia ja jotka auttoi mua oikeastaan toipumaan sitten myöhemmässä vaiheessa. Elikkä se laaja ruoansulatusanalyysi erityisesti oli tosi tärkeä. Elikkä siinä selvisi, että mulla on suolistossa liikaa Klebsiella nimistä bakteeria. Ja sitä ei voi sanoa, että mistä on. Se on ihan yleinen bakteeri, tai on varmasti niin kuin sitä on suurimmalla osalla siellä, mutta mulla oli sitä sen verran paljon, että todennäköinen syy siihen mun vatsan oireiluun oli se bakteeri. Se voi olla, että kun mä jouduin sun lukioaikaisena syömään tosi paljon antibioottikuureja, että mun vatsan bakteeritasapaino on silloin järkynyt niin pahasti, että sit se on lähtenyt kierteeseen siinä ja sinne on tullut sitä huonojen bakteerien liikakasvua ja ne hyvät bakteerit ei ole päässyt siellä niin kuin auttaa sitä vatsan toimintaa, jonka vuoksi Klebsiella ehkä sitten oli siellä liikana. Ja sitten on myös jälkeenpäin ollaan mietitty sitä, että mä opiskelin silloin koulussa, mikä oli tosi pahasti homeessa, niin se on voinut myös niin kuin olla sen alkusysäys siihen, että mä olin paljon kipeä ja sitten kun mä olin paljon kipeä, mä yhdysin antibiootikuureja ja sitten se oli sellainen
tapahtumaketju, mikä sitten todennäköisesti aiheutti sen sairastelun. Sen laajan ruoansulatusanalyysin lisäksi mulle tehtiin tosiaan se yliherkkyystesti, ja siitä selvisi, että mulle oli tosi paljon erilaisia ruokayliherkkyyksiä. Mä en ollut allerginen tai en ole allerginen juurikaan millekään ruoka-aineelle, mutta sen sijaan mulla oli tosi paljon yliherkkyyksiä. Esimerkiksi banaanille mä olin herkistynyt, muutamille pähkinöille, viljalle, maidolle. Sitten oikeastaan mä olin ennen sitä jo kokeillut olla maidottomalla ja gluteenittomalla, mutta kumpikaan niistä ei ollut auttanut. Ja siinähän oli sit selkeä syy siinä, että kun mulla oli niitä yliherkkyyksiä, niin mä en ollut osannut karsia ruokavaliosta kuitenkaan kaikkea pois, mikä aiheutti sitä herkistymistä. Ja sitten vielä toinen, niin se klebsiella-bakteeri on sellainen, että käy tärkkelyksestä. Ja sitten taas kun mä olin gluteenittomalla, niin mä kyllä söin silti tärkkelyspitoisia ruokia. Et esimerkiksi niin perunassa, pataatissa on paljon tärkkelystä. Ja ne sitten taas edesauttaa sen klebsiellan kasvua. Ja kun mä sain nämä tulokset, niin se oli mulle avain siihen, että mä pääsin rakentaa sitä ruokavalioa just mulle sopivaksi. Ja se ei missään nimessä ollut helppoa, se oli tosi raskasta. Muutama kuukausi oli aika rankkaa henkisesti erityisesti ja fyysisesti sen puoleen, että kun mä sain sen uuden ruokavalion, mikä tehtiin ravintovalmentajan ohjeistuksella, niin alkuun mun vatsa parani tosi nopeasti. Muutamassa viikossa mun maha oli ihan, siis aivan erilainen. Se oli ihan kuin eri vatsa ja mulla oli sanonut, että onpa outoa, että on outoa olla ilman vatsakipua, kun oli niin tottunut niihin. Mutta se oli tietysti hyvä puoli. Mutta huono puoli oli se, että mä olin ihan järkyttävän väsynyt. Että mä ajattelinkin, että no kumpi on parempi, että mulla on vatsa ok, mutta mä oon niin väsynyt, ettei mulla ole niinku mitään intoa ja energiaa. Mä oon niin väsynyt, ettei mulla ole minkään näköistä energiaa niinku, ja halua lähteä aamulla edes sängystä ylös. Mut silti mä jatkoin sitä ruokavalioa ja mulla meni siinä, se oli ehkä 1,5 kuukautta, 2 kuukautta, kun se muutos tuli näin. Siis musta tuntui, että mä olin ihan eri ihminen. Yhtäkkiä mulla oli energiatasot nousi, mun vatsa oli edelleen hyvä ja mä olin niin kuin eri ihminen. Ja se tunne oli jotain ihan käsittämätöntä. Et periaatteessa mä en syönyt siis mitään lääkkeitä, mä en ottanut lääkkeitä siihen klebsiella bakteerin häätöön. Siihen käytetään myös aika paljon lääkitystä sen häätämiseen. Että mä pelkästään ruokavalion avulla lähdin hoitaa sitä bakteerin häätöä ja sitä vatsasuoliston tasapainottamista. Elikkä sieltä poistettiin alkuun 3 kuukaudeksi kaikki ne kaikkein pahiten herkistävimmät aineet. Sen jälkeen, tai ja kaikki vähin muut myös. Sen jälkeen mä otin pikkuhiljaa varoen mukaan niitä, millä mä olin vaan vähän herkistynyt. Ja sit 1,5 vuoden jälkeen siitä, kun mä olin aloittanut sen ruokavalion, niin mä uskalsin ottaa mukaan jo myös niitä, mille mä olin eniten herkistynyt. Ja siihen klebsiella-häätöön myöskin sitten käytettiin muun muassa siankärsämöuute. Mä tarkistan sen nimen vielä, mä kirjoitan sen tähän. Mutta kaikki lehtivihreä auttaa häätää sitä. Mä join paljon vihreitä teetä ja join paljon vihreitä kasviksia ja puhdistusruokaa. Ja alkuunhan mä myös tosi paljon tein en syönyt juurikaan raakaa salaattia tai muuta, että mä yritin keittää ja tein kaikki helposti myötyvää muotoa, että se vatsa saisi mahdollisimman hyvin niitä ravinteita, mutta hyvin niveytymässä muodossa. Ja oikeastaan siitä lähti se mun, siis mä oon aina ollut ihan hurjan kiinnostunut terveellisestä elämästä ja terveellisistä elämäntavoista, terveellisestä ruuasta, mutta sitten toi mun oma merkittävä parantuminen teki sen, että mä huomasin, että miten valtava vaikutus siinä ruokavaliolla ihan oikeasti on, ja pelkästään siinä ruokavaliolla. Mä olin testannut jo sitä ennen, mä olin luullut, että mä olin syönyt terveellisesti ennen sitä, mutta se ei ollutkaan oikea tapa just mulle. Että siinä omassa sairastumisessa ja sitten siinä paranemisessa ja siinä prosessissa entisestään mä ymmärsin sen, että miten tärkeää on oikeasti löytää se oma tasapainoinen ja hyvä ruokavalio. Ja sitä kautta lähtee rakentamaan sitä omaa terveyttä ja hyvinvointia. Ja se on kaiken sen vaivan arvosta. Se ei todellakaan ole helppoa, eikä tuu sormiin näpsäyttämällä, mutta se on kaiken sen vaivan arvosta. Mitä enemmän sä opiskelet, mitä enemmän sä tiedät, sen paremmin sä todennäköisesti tuut voimaan. Mä myös on kannustanut tosi paljon mun läheisiä, kenellä on ollut jotain ongelmia, niin uskaltaa vaatimaan itselleen hyvää hoitoa ja uskaltaa vaatia sitä, että asiat tutkitaan perinpohjaisesti. Tänään 2016 loppupuolella mä voin ihan mielettömän hyvin.
Mulla tulee aikoja, kun mun vatsa saattaa olla herkkä. Ei se mun herkkyys mihinkään ole kadonnut. Elikkä jos mä syön tiettyjä ruokajuttuja enemmän liikaa, niin mun vatsa kyllä ilmoittaa heti siitä. Mut se, että kun mä tiedän mitä mä teen, miten mä saan itteni parhaaseen mahdolliseen kuntoon, niin mä saan sen ihan muutamassa päivässä jo hoidettua. Mä oon tällä hetkellä vähemmän kipeä kuin mä oon koskaan ollut. Saattaa tulla hetkellisiä pieniä flunssia, mutta koputtaa puuta. Mä en ole joutunut antibiootteja syömään niin kuin moneen vuoteen. Tuntuu, että alkavat flunssatkin usein mä saan pienillä kotipoppaskonsteilla pidettyä kurissa. Ja mä uskon ja kiitän siitä, että mä se ruokavalio ja ravinto on mulle niin iso ja tärkeä osa, ja mä uskon, että sillä mä pystyn pitämään itsestäni hyvää huolta. Ja mulla on myös energiaa enemmän kuin mulla on koskaan ollut, ja siitäkin mun mielestä on täysin kiittäminen ruokavalio ja myös lisäravinteita. Erityisesti silloin, kun mä sairastin pahasti ja lähdettiin muuttaa sitä ruokavalioon, niin mulle oli tosi iso osa ne lisäravinteet. Mutta oikeastaan sellaista, mitkä on jatkuvasti osa sitä mun terveellistä ruokavalioa lisäravinteista, niin on magnesium, omega-kolmoset. Eli omega-kolmosia mä syön ympäri vuoden. Ja maitohapobakteerit on mulle ihan hirveän tärkeitä. Mä syön niitä myös lähes ympäri vuoden. Joskus pidän pientä taukoa, mutta 90% vuodesta mä syön maitohapobakteereita. D-vitamiini. Yleensä mulla on myös monivitamiini aina mukana. D-vitamiineja aina vähän kuuraa, että esimerkiksi moni B-vitamiinia ja alfa-lipoiinihappoa ja C-vitamiinia. Sitäkin mä syön kyllä melkein koko ajan. Mutta paljon erilaisia vitamiineja, mä koen, että mä oon saanut niistä ihan valtavan avun. Sen lisäksi kuidut on mulle ihan valtavan tärkeä asia. Kuidut oli oikeastaan mulle silloin mun sen Klebsiella-häädön häätöprosessin aikana yksi tärkeimmistä jutuista. Eli kuidut sitoo niitä huonoja bakteereja ja myrkkyjä sieltä suolistosta pois. Kuidut oli mulle semmonen, mikä ensimmäisenä vähän tasasi sitä. Ja se oli jo ennen sitä mun ruokavalion muutosta, niin mulla oli kuidut käytössä. Ja mä huomasin, että aina jos mä olin unohtanut ottaa kuidut, niin vatsa oli pahempi. Eli kuitujen merkitys oli mulle ihan valtava. Ja mä suosittelen aina vaihtelemaan kuitu sitä, mistä saa. Mulle itselleen psyllium on ollut kaikkein paras. Mä tykkään psylliumista tosi paljon. Mutta kannattaa kokeilla erilaisia kuitulisia ja myös vaihdella niitä. Nyt näissä Bioteekin elinvoima tässä sarjassahan on tää kuitulisä. Ja tää on siitä hyvä, että tässä on paljon eri kuituja mukana. Tässä on kaurallisia, pellavarohjat, psylliumkuitu, hamppukuitu, lakritsijauhet, tyrni, karpalo ja rosmariiniöljy. Tää on oikeastaan tosi helppo aloittaa, jos et ole koskaan käyttänyt kuitulisää, niin suosittelen tosi lämpimästi aloittaa tästä. Ja muistaa ottaa ihan pienen määrän alkuun. Et kuitu saattaa olla silleen, että jos siihen ei ole tottunut, niin vatsa voi mennä vähän sekaisin ja mennä aika kovallekin. Ja eli ihan pieni määrä ja muistaa juoda tosi paljon. No kaikille, että kannattaa laittaa esimerkiksi työpaikalla pöydälle vesikannu, jotta muistaa pitkin päivää juoda koko ajan. Se on hirveän ja hurjan tärkeää sen veden juominen. Sitten näistä seuraavana on nivelpii. Tää ei ollut silloin, tähän mä oon nyt tutustunut oikeastaan vasta nyt, mutta piihappo on ollut mun piihappokeelinä tuttu aikaisemmin. Eli se on ollut mulle kans ihan valtava apu siihen suoliston hoitoon. Se rauhoittaa ja hoitaa sitä suolistoa, piihappokeeli. Ja mä oon tosi innoissa nyt käyttänyt tätä jo jonkun aikaa, tätä uutta elinvoimanivelpiijauhetta. Ja tästähän on hyötyä niin kun siis nivelille, luustolle, hiuksille, kynsille. Ja siis mä laitan tähän nyt, vilautan, millaista mun kynnet on ollut ennen. Ja nyt ne on tässä. Mä oon niin ylpeä mun kynsistä. Siinä ei ole ikinä ollut näin hyvässä kunnossa. Mutta mä en malta odottaa, että miten tää vaikuttaa, kun mä oon käyttänyt nyt näitä pidempään muutaman paketin, niin jännä nähdä, että kasvaako mun kynnet vielä pidemmäksi tästä. Seuraavana tää Bioteekin elinvoima viherjauhe. Ja niin kuin mä sanoin tuossa aikaisemminkin, vihreät oli mulla ihan super tärkeitä siinä Klebsiella-häätö prosessissa ja projektissa, koska ne kaikki vihreä auttaa poistaa sitä huonoa bakteeria sieltä kehosta. Ja tää elinvoima viherjauhe on myöskin ihan mahtavaa aloittaa. Esimerkiksi mä itse tykkään käyttää erikseen spiruliinaa, vehnänorasta, chlorellaa,
mitä näitä nyt on. Mutta ne on aika vahvoja niin kun alkuun, kun niitä käyttää, niin siis se maku voi olla outo. Että tää maistuu hyvältä, eli tää on siitäkin helppo. Ja tää on helppo laittaa pirtelöön, niin hirveästi tuu sieltä läpi. Ja tässä on omenakuitu, nokkosta, porkkana, herne, peltokorte, purjo, parsakale, latvarkisokkaa, spirulina levää, vehnänorasta. Ja tosiaan tää ei korvaa missään nimessä sitä, että syödään muutenkin paljon niitä kasviksia päivällä, tai siis ruokavaliossa, vaan nämä on osana sitä. Koska oikeasti on aika vaikea saada niitä vihreitä aineita tarpeeksi, ja harva syö niitä päivittäin niin paljon, että saisit riittävästi sitä. Takia mä suosittelen aina näitä lisäämään niin kuin siihen mukaan siihen ruokavalioon. Nämä täydentää sitä terveellistä ruokavalioa. Ja sitten vielä muutama näistä biotekin sarjoista. Yksi on tää merilevä. Merilevä on ihan super tärkeä jodinlähde. Ja me tarvitaan, keho tarvii sitä jodia. Ja tää on todella hyvä aktivoimaan sitä kilpirauhastoimintaa. Elikkä tää on hyvä oikeastaan kenelle tahansa, jos on kilpirauhassairauksia todettu ja syö lääkkeitä, niin silloin täytyy jutella lääkärin kanssa tämän käytöstä, mutta muussa tapauksessa ehdottomasti kannattaa lisätä ruokavalioon. Ja tätä riittää tosi pieni määrä. Elikkä sä voit ripotella sitä ihan pikkusen salaatin päälle ja ei sitä edes huomaa. Ja sä saat jo ihan pikkusesta annoksesta se päivittäisen joditarpeen. Iso suositus, pitäisi löytyä jokaisen ruokakaapista merilevää jauhetta tai rouhetta. Kannattaa lueskella ja opiskella ja miettiä, jos ei sulla vielä ole käytössä, että pitäisikö ottaa. Ja kannattaa muistakaa, että jos kun hankitte merilevärauhetta, niin muistakaa, että se täytyy olla luomulaatus. Pitää olla hyvälaatuista tavaraa. Nämä biotekin tuotteet on luomua. Viimeinen elinvoima tuote, ja se on tää puhdistuskuuri. Ja mä en missään nimessä ikinä koskaan suosittele mitään detox, tällaisia mehukeittodetox-juttuja. Elikkä ei missään nimessä sellaisia, että vedetään vaan viikko kaksi pelkkää jotain skinny tee juttua. Mutta tämän puolesta mä voin lämpimästi puhua, koska tässä ei ole tarkoitus se, että sä käytät vaan pelkästään tätä, vaan täällä on ihan niin luonnollisia aineita, jotka edistää sitä sun suolen puhdistusta ja jotka edistää sitä kehon puhdistusta. Ja periaatteessa niitä voi käyttää ihan niinku erikseenkin, mutta tässä on vaan laitettu ne kaikki ihanat jauheen muotoon ja se on helppo ottaa tällaisenaan. Mä suosittelen tekemään kerran kaksi vuodessa puhdistuskuuri niin, että toki terveellinen ruokavalio koko ajan ympärivuotista on se järkevin tapa pitää itsestään huolta, mutta jokainen meistä altistuu tietyille myrkyille koko ajan. On kemikaaleja, meikkejä, ilmansaasteita, niin puhdistuskuurit ei tee koskaan huonoa, mutta se miten ne tekee, se on tärkeää. Yksi viikko ottaa tämän, näitä voi kyllä itse asiassa käyttää vaikka kaksi pakettiakin putkeen niin kuin mun puhtaan ruokavalion ohella, mutta ottaa tämän plus sitten yhden viikon ajan karsii kaiken maidon, kaiken lihan ja kaikki viljatuotteet pois. Kaikki transrasvat ja kaikki sokerit ja mielellään myös kahvi. Tekee tosi hyvää sinne keholle ja tää vielä mukana siinä tehostamassa sitä kehon suolistoa ja kehon puhdistumista. Iho on kirkkaampi, olo on energinen, ei varmasti tee huonoa kenellekään. Tosiaan mä en ikinä puhu sen puolesta, että pitäisi olla joku tietty ruokavalio, että pitäisi olla kaikilla maidoton, pitäisi olla viljaton, kaikkien pitäisi olla vegaaneet, ei missään nimessä. Vaan mä puhun aina sen puolesta, että meidän jokaisen pitäisi löytää se oma yksilön niin hyvä ruokavalio. Meillä on erilainen perimä, meillä on erilaiset geenit, meillä on erilainen suolisto, meillä on erilaiset taustat, joten se on tosi tärkeää löytää itselleen se sopiva kokonaisuus. Ja esimerkiksi mä kunnioitan tosi paljon vegaaneja, että musta ihanaa, että vegaanius on tullut tosi trendikkäiksi jutuksi, mutta mä en silti oo sitä mieltä, että kaikkien pitäisi olla vegaani, koska ei se välttämättä oo paras mahdollinen vaihtoehto kaikille. Ottaa olemaan vegaani ihan vaan tyhjästä ilman mitään tietoa, niin se voi olla tosi huono juttu ja voi sairastua vakavastikin. Et se, että kaikki asiat vaatii sitä, että täytyy ottaa asioista vähän selvää, pitää opiskella ja pitää löytää itselle ne parhaat vaihtoehdot. Ja ihan super tärkeä juttu on se, että pitää uskaltaa kysy apua. Mä en itse olisi koskaan saanut itteen niin hyvän kuntoon ilman sitä mun ruokayliherkkyystestejä ja ruoansulatusanalyysiä.
saati ilman sitä ravintovalmennusta, mikä tehtiin yksilöllisesti mulle. Tilaiset osaa katsoa niitä asioita niin paljon laajemmin, joten avun pyytäminen on ihan ensisijaisen tärkeää. Ja muistaa se, että kritiikki kaikessa, ei tarvitse ottaa kaikkea annettuna. Niin kuin mä aina yritän blogissakin tuoda, että ei, esimerkiksi blokkaajat, niin ei kaikkea tarvitse ottaa annettuna. On ihan hyvä selvittää asioita ja jos joku on jotain mieltä, niin ei se tarkoita, että sun täytyy olla sitä mieltä, vaan oikeasti aina vähän kyseenalaista, miettii, lukee ja sit lähtee perustamaan se oma mielipide. Huh, tästä tuli ihan sairaan pitkä teksti. Mä yritän ehkä vähän karsia, katsotaan miten mä onnistun. Mä tietysti kannustan teitä kaikkia kuuntelemaan sitä omaa kehoa, löytää niitä omia juttuja sieltä ruokavaliosta, mitkä tekee sulle hyvää. Opiskelee mahdollisimman paljon terveellistä ruokavalioa ja mikäli on jotain suurempia ongelmia, niin pyytämään apua. Se avun saanti voi olla tosi merkittävä juttu ja vaikuttaa isosti. Mä kiitän Bioteekkiä tästä yhteistyöstä. Tää oli tosi lähellä mun sydäntä ja siinä on brändi, mihin mä luotan todella todella vahvasti, joten on ihan mahtavaa tehdä töitä noin huikean brändin kanssa. Ja mä voin myös lämpimästi suositella kaikille mun lukijoille ylipäätään. Ei pelkästään näitä elinvoimatuotteita, vaan mä suosittelen tosi lämpimästi ihan kaikkia Biotinkin tuotteita. Ja niistäkin kannattaa taas katsoa, mistä just sä hyödyt. Hei, mitä mä voisin tarvita, mitkä vois tehdä just mulle hyvää. Ja taas pyytää apua ammattilaisilta. Etsiä sinne lääkärit ja ravintovalmentajat, ketkä tietää ja osaa auttaa just sua. Hyvä. Ihan super iso kiitos kaikille, jotka jaksoitte katsoa tämän tosi pitkän maratonvideon. Ja muistakaa laittaa isot peukut, jos tykkäsit tästä, ja laittaa se tilakanava sieltä myös mukaan. Ja jos teillä on jotain toiveita, jatkaa aina myös kommenttia tulee. Mä toteutan tosi mielelläni kaikkia toivevideoita ja postauksia. Ja varsinkin näistä terveysaiheista, niin aina saa laittaa ideoita ja ajatuksia tulee. Ihanaa päivää teille kaikille, miljoona pusua. Moikka!